Joo, täällä on Sakari Reemäki, hei. Hei. Niin, mä katselin tuossa sä olit tuolla onko se aamu-tv:ssä, niin haastattelu oli susta niinku Britannian mellakoista. Joo. Ja siitä vähän soitan, niin sä, ymmärrätkö mä oikein, niin sanot, että ne niinku mellakat johtuu siitä jostain disinformaation levittämisestä. Joo, siis toi mellakka, nimenomaan sitten se väkivalta, että rikotaan paikkoja ja näin, niin se johtuu siitä, että siellä on sellaisia agitaattoreita kutsumassa, niin myös agitaattoreita paikalla, että se muodostaa pienen osan siitä kadulla olevasta porukasta. Ahaa, mutta kun siis niin kun siitähän oli niinku disinformaatio, että se olisi turvapaikanhakija. Mun kysymys on, uskot sä, että olisi tullut väkivaltaisuuksia, jos disinformaatio olisi levitetty niin, että se turvapaikanhakija olisi ukrainalainen? Hyvä kysymys. Niin. Kyllä mä luulen, että silloinkin olisi, mutta mä jotenkin en usko, että niin olisi voinut tapahtua, koska ne valitsi tarkoituksellisesti sellaisen henkilön profiiliksi turvapaikanhakija muslimimaasta Afrikasta, jolla ne sais mahdollisimman paljon ihmisiä suuttumaan ne kadulle. Ne kyllä ei olisi sanonut Ukraina, joka saa tukea tai näin. Mun on hyvin vaikea kuvitella, että se olisi tapahtunut noin. Joo, no nyt tullaan siihen, että okei, tietyt tahot ei tykkää muslimeista, tästä voi vetää päättelyn, niin mistähän mahtaa johtua, että tietyt tahot eivät tykkää muslimeista ja siksi haluaa disinformaatiota levittää? Siihen on varmaan aika iso joukko syitä, ja riippuu, että onko kysymys ihan tavallisesta ihmisestä, vai onko kysymys poliitikoista, vai onko kysymys ehkä jostain noiden väliltä, eli ihmiseltä, jolla on paljon seuraajia netissä, esimerkiksi Aksan tilillä tai näin. Ja näillä on varmaan aika erilaisia syitä olla muslimivastaisia. No, kai sulla on tutkijana jotain käsitystä. Muslimi on ollut aika pitkään sellainen tietynlainen koiratilli, oikeiston populismin koiratilli. Että kyllä siihen ihan eri tavalla kiinnitetään huomioon, että kun tapahtuu joku rikos, jos sen tekijä on muslimi, versus jos se on joku muu. Nämä on aika erilaista huomiota saa, jos ihan samanlaisen toimenpiteen, samanlaisen rikoksen tekee muslimi tai joku muu. Kyllä se varmaan on näin, mutta voisiko se johtua, että esimerkiksi muslimeilla on, no varsinkin raiskausrikoksessa aika iso se yliedustus, niin tavallaan ihmiset totta kai ymmärtää, että myös maahanmuuttajat tekee rikoksia, normaali ihminen, mutta voisiko se herättää vaan paljon raivoa, jos on tämmöinen räikeä tämä niinku yliedustus seksuaalirikoksissa tai missä tahansa rikoksissa? Mä luulen, että se liittyy siihen osittain myös siihen yliedustukseen näissä tilastoissa. Okei. Se on yksi tekijä muiden joukoissa kyllä. Mitähän ne muut sitten mahtaisi olla? Ja siis muut on just sellaisia, niin kuin mä sanoin, että mitä huomiota siihen kiinnitetään, jos tekee joku muu rikoksen versus joku muslimi tekee rikoksen. Se on niin kuin iso tekijä, että tavallaan millä tavalla toiseen, niin kuin siis syntyy sellainen vaikutus monelle suuressa yleisössä, että se yliedustus olisi vieläkin paljon suurempaa, johtuen siitä, että millä tavalla tartutaan siihen, kun muslimi tekee rikoksen, jos joku muu tekee sen rikoksen. Että se on siellä kyllä isosti taustalla ja se muokkaa myös ihmisten ymmärrystä siitäkin, että mitä muslimina oleminen on, mitä islam on, kun siitä sen parissa tapahtuvat rikokset uutisoidaan ihan toisella tavalla. Tota on kyllä itse asiassa aika vaikea uskoa, koska esimerkiksi näitä katujengejä, ainakin Suomessa, kun on näitä pahoinpitelyvideoita, niin niistähän uutisoitiin esimerkiksi mediassa, että netissä levittää jotkut X:ssä pahoinpitelyvideoita, mutta ei sanottu, että ne on
maahanmuuttajien kuvaamia suurin osa että on aika vaikea uskoa, koska media ei tuo mielellään tätä esiin, tätä asiaa. Niin, mutta siis, kun mä sanoin äsken media, niin nyt mä tarkoitin niin kuin mediaa laajemmin, eli siis myös mukaan lukien sosiaalinen media tässä tapauksessa. Ja eihän nämäkään ihmiset, jotka nyt kaduilla ovat marssineet, varsinkaan ne, jotka ovat kaduilla mellakoineet, tässä kuluneen viikon aikana, niin eivät hekään siis sen uutisoinnin varassa ole, mitä he ovat mediasta lukeneet, ja siitä ole sitten raivostuneet ajatteleet kaduille marssia, vaan he ovat nimenomaan lukeneet somen, erityisesti tässä tapauksessa Xan viestejä. Eli tätä mä tarkoitan, että on niin kuin paljon heidän tiedon hankinnassaan ja median käytössä tämän kaltaisten lähteiden varassa, eikä suinkaan niin kuin valtavirtaisen median uutisartikkelien varassa. Aha, eli niin nämä olisi niin ketä mellakoi, niin ne on nimenomaan somen varassa ja somessa levitetään jotain tietoa, mutta mä oon itse asiassa katsonut somesta niitä juttuja, eihän siellä enää nykyisin, tai muutama päivä mellakoinnin jälkeen, niin kukaan ei väittänyt, että se olisi joku muslimi se ja turvapaikanhakija, näin. Mitä tarkoittaa? Kyllä se hyvin moni väitti sillä. Joo, mutta mä en kyllä huomannut esimerkiksi, vaikka se vissiin viittaa Tommy Robinsonia ainakin yhtenä, ketä niin levittää jotain vihaa tai tämmöistä, niin ei hän ainakaan sitä väittänyt, että siinä olisi ollut joku turvapaikanhakija tämä tekijä. Mutta väärää nimeä ja muslimiutta ja näin, että ehkä se nimenomaan se turvapaikanhakilaiset on ollut, mutta tämä niin kuin väärän kuvan antaminen tästä yksi kuitenkin. Joo, niin sä itse sanoit, että se turvapaikanhakija ei ole se syy niin kuin tavallaan, mikä siinä oli disinformaatio, mikä johti niihin mellakoihin, vaan se on se muslimius. Niinkö? Väitetty muslimius, mitä hän ei siis oikeasti ollut. Joo, mutta kun mä mietin sitä, että eiköhän afrikkalaiset tee ihan yhtä paljon rikoksia kuin ihmiset, jotka on muslimeja, koska jos me nyt katsotaan esimerkiksi maailman kovin raiskauksia eniten on Etelä-Afrikassa suhteessa ihan väkilukuja ja kaikkea muutakin rikollisuutta, niin minkä ihmeen takia nämä erottaisi, jos kuitenkin rikollisuus on sama muillakin afrikkalaisilla kuin muslimilla, niin minkä ihmeen takia ihmiset näkisivät siinä niin kuin eroa? Onko hän afrikkalainen vai muslimi? No mun mielestä olennainen ero on ensinnäkin se, että onkohan, siis nyt puhutaan nyt ihan paljon isommista käsitteistä niin kuin totuudesta. Ei voi mennä väittämään, että henkilö on muslimi, jos henkilö ei ole muslimi. Silleen niin kuin, miksi ihmiset levittää valheita? Tämä on mun mielestä niin kuin yksi tärkeä puuttuu. Kyllähän se jotain kertoo siitä, että sen ihmisen väittäminen muslimiksi sai tämän reaktion paljon suuremmin, mitä se muuten olisi ollut. Sen takia sitä sanotaankin niin, että sellainen reaktio saataisiin aikaisemmin. Se oli tavallaan mun pointti siellä koko uutislähetyksessä. Vai voisiko se olla, kun sitä tekijää paljastettu, niin sitten alkaa erinäköisiä huhuja liikkumaan? Se on varmasti myös yksi tekijä. Niin. Molemmat asiat pitää paikkaa. Niin. Ja mä mietin, että voisiko olla jotenkin silleen, että jos ne on tehnyt nyt vaikka muslimit paljon puukkoiskuja, niin joku vaan uskoo, että se on muslimi ja sitten vaikka keksii sille. Kyllä sen luuloista aika paljon kaikki huhut ja tämmöiset, niin voisiko se olla joku tämmöinen, niin kuin, mistä lähtee sitten huhu? Joku on olettanut, että kyseessä on muslimi. Kyllä. Niin. Sitä mä, näin voi ollakin. Mutta se on juuri se, niin kuin tavallaan osa sitä ongelmaa, että mihin tämä luulo perustuu. Et kyllä mun mielestä niin kuin ihmisten ja varsinkin sellaisten ihmisten, joilla on niin kuin isompi seuraajakunta tuolla X:n puolella tai näin,
niin kyllä heillä pitäisi olla paljon enemmän vastuuta siitä, mitä ne sanoo. Ei he voi mennä omia niin kuin luulemuksiaan ja käsityksiään, jotka ei ole millään lailla vahvistettu, niin mennä tolleen levittämään. Ei ole, varsinkin kun se tietää, että siitä syntyy tällaista, mitä nytkin syntyy. Tämä on mun mielestä iso ongelma, että pitää yrittää puuttua. Voisi kuvitella, että tämmöiset tahot, jos niillä on paljon seuraajia, ne ei halua menettää uskottavuutta, että niin kun he väärää tietoa levittää, niin voisi ainakin kuvitella jotenkin näin. Että... Niin, se voisi kuvitella, mutta valitettavasti se ei ole näin, vaan monet hyvinkin suosituista tileistä on niin kuin säännönmukaisia disinformaation levittäjiä. Se on valitettava tosiasia tuossa skenessä. Se on tietysti mielessä jopa niin, että kun pystyy kertoa tarpeeksi niin kuin, sellaisen ihmisiä laajalti suuduttavan suuren tunnekuvan synnyttämän storin, niin siinä voi olla niin, että se totuuden kertominen on vaan ihan ristiriidassa sen kanssa. Että he voivat olla suosittuja toimijoita somesta, ei siitä huolimatta, että he valehtelevat, nimenomaan sen takia, että he valehtelevat ja löytävät aina sellaisen kulman, joka saa ihmisen, jolla pystyy helposti saamaan ihmistä raivoihinsa. Joo. Mutta en mä tiedä siis, toisaalta kyllä siellä on aika villejä salaliittoteorioita, niin aika niinku, no se on se tietty porukka, mutta ei sillä kovin, tai jos on oikein villejä salaliittoteorioita, niin aika harva niihin kuitenkin uskoo, niin jos se nyt politiikkaa tekee vaikka jollain ihan älyttömillä jutuilla, niin ei se ehkä voi saada tietyn seuraajakunnan, mutta en mä usko, että silloin suurta yleisöä oikein voi vaikutettu, mutta ehkä vielä esittäisin toisen kysymyksen. Eikö valtamedia voisi myös koskaan syyllistyä tähän niin kuin vihanlietsontaan? Kysynpä näin, että et sä nähnyt siinä mitään ongelmaa, että oli nämä Black Lives Matters mielenosoitukset, mellakat, ja valtamedia esitti, että poliisi niin kuin syrjii mustia, että se tappaa rasistisesti mustia, niin kuin ampuu. Ja perustelu on se, että mustia kuolee poliisin käsissä 2,5 kertaa enempi. Se on varmasti totta, mutta ne tekee rikoksia, ne on poliisin kanssa enempi tekemisissä, niin ei se silloin ole se mikään syrjintä. Jos otetaan huomioon, mitä paljon ne on poliisin kanssa tekemisessä. Eihän kukaan väitä niin, että poliisi syrjii miehiä, kun tappaa miehiä 20 kertaa enempi kuin naisia. Kaikki ymmärtää, että se miehet tekee rikoksia paljon enemmän kuin naiset, ne on poliisin kanssa. Näetkö valtamedialla mitään vastuuta siitä, että se levittää virheellistä tietoa? Eli mikä siis tässä yhteydessä on virheellistä tietoa? No se, että se poliisi on rasistisesti ampuu mustia enemmän kuin valkoisia. Jenkeissä. Jenkeissä, niin. No siis se nyt on poliisiväkivalta ylipäänsä Yhdysvalloissa on hyvin iso ongelma. Joo, mutta mä tiedän tämän, mutta se on varmasti kiistatta näin, mutta tarkoitan sitä, että valtamedia väittää, että se johtuu niinku rasismista, että poliisi ampuu mustia enemmän. Mä uskon, että siinä on monta syytä, mutta myös rasismi on yksi niistä syistä. Mä halusin nähdä tuohon nyt vähän näyttöä, koska ei sitä voi katsoa pelkästään niin, että jos se ampuu 2,5 kertaa enempi, jos ne tekee rikoksina poliisin kanssa tekemisissä. Mä ymmärrän, mitä sä sanot. Jos sulla on ne tilastot siellä, niin sä voit varmaan tsekkaa sen, että vaikka tekee enemmän rikoksia, ja sitten jos me vakioidaan vaikka se, että kuinka monta kertaa poliisi on missään tekemisissä valkoisten kanssa ja tummaihoisten kanssa, ja sitten katsotaan näin, että kuinka monta kertaa näistä niin kuin poliisin henkilön interaktioista niin päätyy siihen, että toinen henkilö kuolee. Niin kyllä se tapahtuu paljon useammin, jos me vaan katsotaan vain niitä rikosasioita, joissa poliisi on siis mukana, eikä koko populaatiota. Niin kyllä siinä poliisin kanssa tekemisissä ollessaan, niin musta henkilö, ja varsinkin mies, niin kuolee hyvin paljon useammin kuin valkoinen henkilö. Tämä on Yhdysvalloissakin valitettava tosiasia.
Että tämä ei liity niin kuin suinkaan pelkästään siihen, että enemmän poliisin kanssa joutuu olemaan tekemisissä. Musta että se on osa syy ja se niin kuin lisää tätä, mutta toi on paljon suurempi syy, että poliisin kanssa tekemisessä ollessaan niin paljon suurempi todennäköisyys niistä kerroista on mustalla ihmisellä kuolla kuin taas. Tota on vaikea uskoa, koska se, mitä poliisi ampuu 2,5 kertaa enemmän mustia, ja mustat tekee vähintään 2,5 kertaa enemmän rikoksia. Ne on ihan järkyttäviä ne yliedustukset, varsinkin henkirikoksissa, niin toi on tosi vaikea uskoa. On myös ihan muitakin rikoksia, siis nimenomaan ei pidä katsoa, kun nähdään, missä poliisi ampuu, nimenomaan ei ole useinkaan mitään niin kuin kaikkein vakavimpia rikoksia, vaan tähän pitää nimenomaan ottaa se, että joku henkirikosten yliedustavuus, niin se ei ole tässä olennainen se sen takia, että kappaleen määräisesti ylivoimainen enemmistö rikoksista ja rikostapauksista, jotka on kyseessä, on ihan toisenlaisia tapauksia, jotain tyyliin näpistystä tai yleistä häiriköintiä tai tämän tyyppisiä asioita. Mutta siinä on, kai sekin pitää ottaa huomioon, miten uhkaavasti nämä käyttäytyy poliisiin kohde. Esimerkiksi sehän rimpuili tuon Floyd vaikka kuinka pitkään poliisin, ennen kuin se pisti sen pään siihen polveen. Niin, mutta siis noin tällaisia asioita mun mielestä, että ihan yksiselitteisesti voidaan todeta, että jos poliisilla olisi enemmän koulutusta, resursseja edes jonkin verran, siellä on muutamia viikkoa, 8 viikon peruskoulutusjakso poliisilla ja näin, niin ei siinä voi oppia sellaisia taitoja, että osaa lukea ihmisiä, niiden uhkaavuutta. Että kyllä siinä aika paljon mennään selkärangan ja omien ennakkoluulojen pohjalta pakostikin noin lyhyen koulutuksen jälkeen. Niin, joka niin johtaisi tuohon rasismiin sitten, mutta niin. No joo, ehkä tässä nyt on puhuttu, mutta vaan ihmetyttää se, että poliisihan tappaa huomattavasti enemmän miehiä kuin naisia, mutta tästä ei tehdä samaa, että se olisi syrjintää. No joo, nyt voidaan tietenkin tehdä se, että totta kai poliisilla on ennakkoasenne, että miehet on niin kuin rikollisempia, se on tietysti totta. Siinä ei nähdä mitään syrjintää, mutta tuossa sitten, kun ammutaan mustia enempi, niin siinä nähdään. Mutta tässä on nyt varmaan jo aika pitkään keskusteltu. Että Joo, tässä on ihan hyviä pointteja, ihan asiallisia kysymyksiä kyllä kysyt, ihan täytyy sanoa. Ja monesti on niin, että näillä asioilla on, kuten sanottu, useampia syitä, jotka on samaan aikaan totta. Joo. Ja meidän on tärkeää ottaa huomioon niitä ihan laaja-alaisesti. Joo, mielenkiintoinen keskustelu. Että kiitoksia tästä. Kiitoksia. Kiitos. Jatkoa. Kiitos. Hei. Moi.